Henna moi! Nyt mä haluan näyttää mun supersalaatin. Siihen tulee voikukkaa silloin kun on saatavilla reilusti. Tämmönen nippu. Ituja. Mä iduttelen itse. Ja ne yleensä vaihtelee mitä ne on. Tällä kertaa on toi sarviapila. Sitten hapankaalia. Muutama ruokalusikallinen itse tehtyä. Mutta siis voi toki laittaa mitä haluaa. Puolikas punasipuli pilkottuna, puolikas vihreä omena. Sitten puna-apilan nuppusia mä vähän noita nypin sinne sekaan. Niin mä saan vähän kukkaisenergiaa. Uskokoon ken haluaa. Avokado, yleensä laitan vaan puolikkaan, mutta tänään varmaan laitan ton kokonaan. Sitten mä laitan siemeniä yleensä. Kurpitsan siemeniä tai auringonkukasiemeniä. Tänään mä laitan hampunsiemen rouhetta. Ja sitten nyt kun mulla sattuu olemaan, nämä on tällaisia maitohorsma-chipsejä, joita mä tein. Ja mä laitan niistäkin reseptin tohon, jos joku haluaa kokeilla. Niin noin mä ripistän sinne sekaan. Ja sitten mä laitan vielä tällaisia Florella-tabletteja. Ja niin mä oon niin tottunut näihin, niin mun mielestä nämä maistuu suurin piirtein pähkinöille. Eli ihan tosi herkullisia. Mä näytän kohta miltä se näyttää, kun kaikki on sekaisin. Tässä on nyt sitten lopputulos. Sekoitettuna mä laitoin 3 ruokalusikallista sitä superkastiketta ja lorottelin balsamikoa sinne sekaan. Ja tämä yleensä aina syön silleen, että mä laitan tällaisten nori-arkkien sisään sitä ja rullaan sen salaatin sinne ja syön vähän niin kuin sellaisia salaattivräppejä. Että taidanpa tästä. Olin siis sanomassa, että lähdenpä tästä syömään. Kamerasta loppuu, tai meni kortti täyteen. Ja mä nyt halusin vaan vielä sanoa, että ei mun nyt ole tarkoitus mitenkään pelotella ihmisiä, että tälleen jotenkin pitäisi syödä tällaisia näin ihmeellisiä salaatteja ja levämöhnää ja vaikka mitä. En mäkään ole tällaisia salaattia suoraan hypennyt jostain jäävuori kanafile salaatista. Et niin kuin pikkuhiljaa mä aloin noita ituja tehdä, niin siitä lähtien oikeastaan on aina salaattiin kuulunut idut ja hapankaali ja jotain siemeniä. Ne on oikeastaan se pohja. Vaikka ei olisi mitään muuta kuin ne idut ja hapankaali ja siemenet, niin se on jo valmis salaatti mulle. Mutta mä nyt vaan halusin kertoa, että tää on se mitä mä syön yleensä lounaaksi. Ja se on yleensä niinku samaa settiä, että idut vaihtuu tai siemenet vaihtuu tai vihreät vaihtuu. Tai kukat vaihtuu. Mutta suurin piirtein sama idea. Niinpä mä jatkan tästä nyt tätä syömistä. Moikka!